kyllä nyt visusti olevalla, eli Ollilla vasemmalla ja Peltola oikealla, Toivio Raitala toppareina. Joten se pääsee pois. Nasiru Ojala hienosti pääsee tämän kaltaisilla syötöillä. Ja sitten ei Janssen kirmaa eteenpäin. Keskinen pistää sieltä jalkojen välistä, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, kun niin haetaan. Raitala voittaa ykköspallon aika suverenilla tavalla. Nasiru. Koski. Ja pimputella tuolla niin paljon kuin lystää. Nyt Hostikka lähtee hieman avaamaan painetta ja juuri tätä hetkeä Honka odotti, jotta pystyy pelaamaan ja Nasiru tuonne keskialueelle ja näin. Kyllä isännät ovat ottaneet aika selkeästikin nyt pelin hyppysiin. Ortiz vielä pelaa keskelle. Ja taidollaan haastaa puolustajia. On pelannut hyvän kauden ehdottomasti ja vastuuta on tullut. Joo, se kehitys tuota tahtia jatkuu. Ojala pelasi vahvan ensimmäisen jakson. Vaikka kakkosessa tasan tarkkaan vain yksi virallinen peli alkaa akatemiassa tällä kaudella, mutta se ei ihan hirveästi ole näkynyt. Valmennustiimi olisi häneltä toivonut. Nyt Nasiru katkoo kyllä hyvin. Ollilla tulee edelleenkin. Nyt Bandeka tulee ihan omia aikojaan. Tatsi, Olondo, Nasiru. Voivat sitten tulla piristämään toista jaksoa. Pyry Soirikiltakin itse asiassa kyllä hyvin. Ari Virtasen jutun perusteella ihan hirveän, tai Hesarin jutun perusteella ihan hirveästi vaatisi, mutta se vaatisi kuitenkin, että vähän paremmin pärjäisi. Ura jatkuu vitosdivarissa, joten tosissaan pelaaminen on jäänyt. Se Tuukula teräksessä pelaa. Rale. Nasiru. Tällä hetkellä tapahtuu. Tietysti sen näiden vuoksi nämä Ilveksen, tai kapifinaalin vuoksi Ilves ja Honganen, nämä pelit nyt aikaistettiin arkipeleiksi nyt pitkälle ja aina sinne finaaliin saakka. Hongan kausi on ollut ehkä vähän alisuoritteinen ainakin siihen nähden, minkälaiset ja puoli maalia ennen tätä peliä. Nyt se nousee hieman, kun kolme tehtyä maalia taas. Ottelun alussa ja se päästi Honganen liian helposti paikoille. Syöttö Wurtzille, joka aivan osu kunnolla palloon. Nasiru, Oja ja se keskeltä